No niin. Nyt meillä on variattorirullat, 6-grammaset. Bagdo. Liukupalat, 3 kappaletta, Top Racingi. Ja hihina, toivottavasti akku kestää. On se puolessa välissä. Onnekohan se oikein pituisen hihina. On se 788. 17. Näyttää vaan niin lyhkäseltä. Oh, kohta kun nähdään. Sitten lähdetään nosta näin. Liikenteeseen. Se aito ja alkuperäinen Algok. Me tarvimme siihen työkaluja. Rätti, koska mä tiedän, että tulee öljyä. Perä krääsää. Tarvitaan 8-millinen. Laitetaan 1/4 räikkä. Jatkovarsi. Tietenkin voisi hakea ne hanskatkin, jos haluaa kätensä pitää puhtaana. No niin, jatkuu. Ei vittu, vääränkäinen hanska taas. En mä jaksa enää vaihtaa. Otetaan taas. Vastapäivää. Aukee. Pultit. Täällä on niitä useampi kappale. Olisi se hyvä se tiivistikin täällä olla olemassa, mutta mä en ole jättänyt sen pois tarkoituksella. Osat makso sen 40 € noin. Muista tarkkaa. Ja joskus muutakin vaihtaa. Yhden 2 vuoden välein niitä on vaihdellut, mutta tämä riippuu kilometreistä. Sitten niin. No niillä vähän uuttakin sitten. Sitten nääs pojat. Pahihan ongelma tässä on. Se perä kun vuotaa tonne perästä, vaan pitäis vaihtaa, se pitäis perä purkaa ja räjättää osiksi. Se on saa kyllä ilmankin, että ei tarvitse moottoria vaihtaa. Kun ei tiedä taas tiivisteen koosta eikä yhtään mistään mitään, niin katsotko öljy rupes tulee. Onks toi ihan normaalia, hä? Kattokaa nyt saatana, onks toi ihan normaalia, että öljyä kuuluu tuota tulla. Ei saatana tuu mitään. Öljyroope. Mistä sitä riittääkin? Mutta eikö sä mene sillä lailla? Öljy menee sinne, mistä se on tullutkin. Tää pyörii vähän nihkemmin, koska tää on tiivistettä. Jotain sikapontia mä joskus on sinne laittanut, niin se on ilmankin. Tyrmänä menee ihan ok. Mittari lukemaan just 50 menee. Kun se pitäis mennä sen 5-7, niin se luistaa ja lämpöisenä. Ei jumalauta. Kattokaa, mitä se on! Mitä tulee jota koko ajan? Oikein vaari se! Ei vittu, mun on pakko katsoa, että akku tippuu. Ei kun akku kuluu. Joo. Ei vittu. Joo. Pulttipyssillä oli variaattori auki ynnä muuta kaikkea. Kattokaa jokut muut opetusvideot. Jos avataan kameraan uusi akku tai uusi kamera.
Se on taas saakeli kahvikupin, niin on tullut öljyä. Ei tuu mitään. Kyllä sen nyt pitäis testaa sen sähköni. 10 minuuttia. Mä sen latasin viikkoista ton napun. Pari nopeammin ei voi tehdä tän poimattu, kun huvittaa tuo öljytuva. Jumalauta. Täällä sitä riittää. Ai saatana. Oho. Sit toi mutteri auki, ton voi ottaa tuota. Pois, hihna on ihan ok. 788. 730. Tää oli joku muu. 28. Valauta. Nyt menee varmaan 100 km/h. Otamme tämmöten kauniin pulttipysyn käteen. Korkkaamme ruuvit auki. Ja korjataanko kääri pudottumissa nuhkijalle. Noin. Starttikeha irti. Remmi irti. Siinä. Öljyn liukosta vaan, sanoko mikä? Tää ei lähde täällä kehä tuota pois. Muista tämän ne rullat tulee tuossa yli. Ei tullut tällä kertaa. Tuolla kupissa. Jää vähän kiinni. Hirttänyt. Kolkki. Persä. Sitten nää on kannattava katsoa, että nää on ehjät nämä kolme tappia täällä. Täällä näin. Vanhat rullat. Uudet. Ja joo. Tässä on hyvä aukosun kähjä, kun ei muutakaan löydy. Joo, vitu hyvin menee. Tää on kyllä nyt, kyllä on viimeisen päivän valmistautu nyt homma. Pöllökin siellä hurhuttaa. Vitun pöllöt saatana. Sanon minä. Tää on niinku merkkaripussi auki, siis yhtä lepatoimatta hommaa. Kyllä se pikkuhiljaa tästä tekemä voittaa. Se on vielä yksi kanalli vielä. Joo. Ja kun tässä oli tähän sellainen video, että ei tuu mitään saatana. Ja kun näkin olla 10 eri puustissa. Jumalauta, hei. Mitä täällä tapahtuu? No tässä on näitä rullia nyt kuitenkin, täytyy hakea se puolikäden puukko. Ei saatana. Katsokaa oikein esimerkki video. Älkää tehkö niinku Pata tekee. Tehkää kaikki toisin. Missä se kuppi menee nyt? Kato nyt ne alko hukkuu ne osat sitten. Ei tuu mitään. Piilottaneet perkeleet. Tämä teitä ne laitetaan sitten tänne. Homma katsoo tänne siellä toimii. Ja suositellaan kaikki samanpainoisia, koska jos laittaa kolme eri painosta ja kolme vähän painavampaa, niin siinä on
tulee semmoinen nolla-alue, että kiihtyvyys kärsii. Kiihtyvyys kärsii on testattu tietyllä kierrosalueella ja tietyllä nopeudella. Niin, niin se on semmoista. Semmoista ja tämmöistä sitten juu. Siellä on nyt sitten 5 rullaa ja 6 rullaa. Ja toimii. Sitten sinne voi vähän öljyä laittaa. Tuollain. Sitten toi. Niin ja liukupalakki tästä puuttuu. Mihinkään ne edes on. Ne edes johonkin. Otetaan uudet. Olikin niin huono, ettei tarvi katsoa kauheasti niitä. Ei tuu ikävä. Tai tulee ikävästä, jos ei enää sovikka. Vähän tuntuu kyllä vähän huolta tuntuu. Onko vaan niin uudet kerrankin käsissä, että tuntuu huolta. Katsotaan, niin sitten taas teetään vanha takaisin. Nyt näyttää huolestuttavalta. Nyt tää menikin mielenkiintoisesti. Tää ei mekkä tänne, saatana. Voi vittu. Täytyis miettiä. Tehdään seuraava pätkä, jos sitä ei koskaan. Ei mitään hätää, homma jatkuu, oli vaan uutuuden jäykkyyttä. Vähän rasvaa joutui noihinkin laittaa. Liukupaloihin piti naputtaa oikein kunnolla tonne, niin kyllä se nyt liikkuu. Tämä kehä tässä näin. Aika joustavasti. Pistämme ton takaisin. Muistakaa tappiin rasvaa. Noin. Sinne noin. Uusi hihna. Tää ei onnistu sitten kymppituumessa ja näissä muissa, mutta kun pitkäperässä. Tällä sitten vaan vetää. Vetää ja vetää alaspäin. Noin. Ja sitten toi. Tohon ja. Vähän noin. Starttiratas. Menes nyt. Kyllä se nyt ahdistaa. Kylläpä se nyt ahdistaa siellä sitten niin. Uuheesti. Tuntuu, että se ei olisi oikein niin kuin ihan oikein. Katsotaan, kuinka se istuu. Tämä on hyvin, hyvin kiinni. Noin. Pultti tuli tasalle. Hyvä juttu. Ja painotus on vielä pohjaa huomas. Öljyhän ei tee tälle hihnalle hyvää. Muistaa sitten vaan paketti kasalla takaisin. Ei siinä muuta oikein. Tonnehan mä sitä tiivistä laittanut, että ei tuossa öljy pihalle, mutta nyt en laita. Sitten lopuksi tota noin, niin pultikki tällä ja itse mä oon vetänyt tämmöttänä momenttiavaimella Jonikille terveisiä. Tämmöttänä Piltamon momenttiavaimella 9 newtonia. Ja Piltamosta saa näitä näitä adapteerit vähän näin, niin tää on tällä, että liukut taakse
Ja voi kahvastakin pyörittää, mutta mä pyöntäisin näin. 9 nyt on niin ollut aika hyvä. Noin. Siitä sitten vaan. Pultit kiinni. Siitä se lähti kiinni. Ei mulla taas muuta tahdolla. Se menee. Jippis. Ei taas sen hankalempaa ole. Ja kännissä ajelee. Jes, näin kuvia tunnelmiin.